Good afternoon, sirs. I want to seek asylum in Finland. You are not the first one, Mr. Khaled Ali. Ajattelin vaihtaa alaa. Mille alalle ajattelit siirtyä? Olen aina pitänyt ravintoloista. Nimi pitäisi ainakin saada. Valdemar. Kutsuvatko ystävänä teitä Valloksi? Minulla ei ole ystäviä. Sulla palauttaa aamulla. Katsokaa, että pysyy sisällä. This is my bedroom. No way. Turkea tarina Kalella. Here is water. Kalella on hankittava paperi. Eikä ne. Khaled Hussein. Male or female. I don't understand humor. You might be wiser, but I'm older.